Morjesta vaan, nyt on mä oon siellä Litlissä tänään käynyt. Suihkussa on käynyt. Ja tämmöstä täällä. Täällä sitten on tehty tällaisia. Astiat on pesastu, astiakone on, astiat on rullattu. Täällä on tämmösiä juttuja täällä nytte. Täällä sulatetaan tätä koko ajan, sulatetaan täällä nytte vinhaa vauhtia. Tää sulautuu täällä. Tää sulaa täällä vinhaa vauhtia. Koko ajan se sulaa. Nyt laitetaan luukut kiinni, omaiset on nähneet, niin se sulaa täällä sitten kovaa vauhtia. Mä välillä käyn noi pyyhkeet kuivaamassa tässä sitten, kun ne sulaa sitten kovaa vauhtia. Sitten mä oon keittänyt sinne kuumaa vettä. Täytyy tuohon ottaa taas kuumaa vettä lisää tähän näin. Ja tähän ottaa kuuma vesi tuohon, keittää taas kuumaa vettä kohta tuohon ja vaihtaa se vesi siihen sitten kohta. Niin sellaista. Ja tuossa kasvislättypizzaa söin tuossa ja sitten mä hommasin tällaisiakin. Litlissä tällaisia. Nämä oli ihan loistavia. Oli noi tommoset, oli ihan hyviä. Toiset on tällaisia cheese flowers, juuston ja kukan makuisia näitä tällaisia juttuja. On sitten hommattu sitten sieltä. Sitten mä en muistanutkaan, että mulla olisi ollut, silloin kun mulla niitä yhtiä sipsejä oli, niin mulla olisi ollut täällä, olisi vaan ollut tota kermaviiliä, niin täällä olisi ollut 2-3 sipulilla, täällä olisi ollut grillinmakuisia chilinmakuisia dippejä, sitten täällä olisi ollut valkosivudippi, mutta olisi täällä ollut tämä, se kuuluisa Amerikan dippi. Ai, kermaviili vaan puuttuu. Niin tämmöiset kovat dipit meikäseltä löytyy, kun mä en edes muistanut, että mulla on tällaisia dippejä täällä kaapissa. Yhtään en muista, että mulla on dipit on kaapissa, että mulla noita erilaisia dippejä on kaapissa. Yhtään en muistanutkaan, että mulla on sellaiset on tuolla, että mulla sellaisia kaapissa on sitten. Ja sit mä ostin sienisalaattia ja tämmösen kilon juuston. Tämmösen juuston. Tää piti laittaa unohtui laittaa puolista, mutta huomennahan sen kerkiä vielä sitten. Sitten mä otin vielä tämmösen limpparinkin. Tämmösen limunkin otin sitten, että limuakin voi sitten huomenna tossa. Ei ole nyt limpparia, vaan varmaan huomiselle olisi limpparia tossa. Ja mitäs muuta? Ei oikeastaan sen kummempaa sitten. Sitten tästä vähän sienisalattia naamariin. Ja tästä sitten tämmönen näin, niin eiköhän tällä tämmöisellä maissitähkällä tällaisella mee toi sienisalatti tosta naamariin. Ja joo, mä rupeen kattoo noita Lidl-pätkiä tossa kohta, kun mä kerkiän tässä. Tossa katteleen noita, en oo vielä kerinyt katteleen, kun mä tulin tohon kotiin, niin mä rupesin heti laittaa tota pakastinta sulatukseen ja on sulatellut pakastinta ja yrittänyt samalla katsoa noita Lidlin pätkiä, mitä mä oon kuvannut tuossa, kun mä kävin Lidlissä, niin en ole niitä vielä kerinyt edes katsoa yhtä, että mitä on kuvattu. Mä en ole yhtään vielä kerinyt katsoa niitä pätkiä. Mut mä laittelen tän nyt tästä ensin, ja sit mä samalla, sit mä rupeen katsoa ne Lidlin pätkät läpi, että mitä mä oon kuvannut. Mutta semmoista. Joo, kyllä se tästä mukavasti menee tämä iltapäivä tästä. Mukavissa merkeissä. Tossa mä heti sitten katoin, että mitä se kello on, ja ihmettelin kelloa, kun mä ajattelin, että kello on 4 tai 5. Niin se on kuin 3 vasta. Niin ei se sen ihmeempi ollut se kello sitten. Mutta näin meni sienisalaatti sitten. Näin luikahti sienisalaatti sitten ääntä kohti.
ääntä kohti sitten mukavasti. Ja katsotaan kauan tuossa vielä ottaa ton sulatukseen. Kun se yläpuoli ei ole sulautunut vielä kunnolla siinä tuossa, tämä yläpuoli ei ole sulanut tarpeeksi vielä täältä. Tämä ei ole sulanut tarpeeksi täältä, tämä osio on ihan jäässä vielä, niin se pitää saada sulatettua täältä vielä. Se on täältä aika jäässä. Niin, mutta sitä yritetään sulatella tässä kovaa vauhtia, sulatellaan. Mutta sellaista, ei tässä nyt sen kummempaa. Pakastinta sulatellaan täällä kovasti vaan. Ja sitten katsotaan, mitä se laitetaan sitten päälle. Ja mä laitan sen tuossa neloselle ja sitten siirrän kolmoselle. Ensiksi pidän puoli tuntia nelosella ja siirrän sen kolmoselle. Ja puolen tunnin jälkeen mä laitan sitten kamat, takaisin ruokakamat tonne, ettei ne pilannu ne mun ruuat. Niin pistän noin nyt tommosessa niin kuin muovisessa pakastekassissa, semmoisessa laukussa, kylmälaukussa, ne on nyt muovisessa kylmälaukussa yhden kylmäkallen kanssa, mun ruuat on siellä. Ne mahtuu just sinne kaikki. Niin sit mä saan ne takaisin tonne heti kun toi on sulanut, mutta kun toi ei ole vielä sulanut tarpeeksi, niin sitä pitää tarpeeksi sulattaa, niin näin se vaan menee. Mut semmoista. Nyt sulatellaan ja sulatellaan. Näin se vaan menee. Sulatelkaa tekin jotain sitten, mutta ei se mitään. Ei tässä mitään ruokaa sulatella, vaan pakastinta. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa. Näillä eväillä kohti tätä torstaita, näin se menee. Ei muuta kuin sulatellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee.